Ah, katos, terve, terve. En meinaa huomata teitä. Tässä on Niko. Toksinen Bitcoin maksimalisti. Terve. Ajattelin tehdä nopea video teille tänään energiakulutuksesta. Kiitos juttuvinkistä Kryptorafelle. Shoutout sinne. Aika paljon puhutaan kryptovaluutoista yhteydessä just energian kulutuksesta, nimenomaan Bitcoinia on kritisoitu aika paljon, ja just oliko toissa päivänä taas joku oli ehtinyt vertaamaan valtiollisen energian kulutukseen, eli Sveitsiin jälleen kerran, että Bitcoin kuluttaa enemmän energiaa kuin valtio. Onko hirveän relevanttia niin kuin miettiä rahaprotokolla energiakulutusta, verrata sitä valtion energiakulutukseen? Vähän sama juttu kuin fiat rahajärjestelmän energiakulutusta käytäisiin vertaamaan johonkin valtiollisiin kulutuksiin. Se on mitään merkitystä, tietysti ihan täyttä hölinää, mutta taklataan tämä asia nyt joka tapauksessa. Eli mä aion nyt videon aikana selittää teille, minkä takia pelkästään energian kulutus ei ole ongelma Bitcoinissa, vaan se on oikeasti tosi hyvä asia, että Bitcoin kuluttaa paljon energiaa. Ja tämä liittyy vapaaseen markkinatalouteen. Eli silloin, kun on kysyntää esimerkiksi just energialle tai ihan mille tahansa palvelulle tai tuotteelle, niin siihen vapaassa markkinassa nousee aina tuotanto. Ja tämä tuotanto tulee tietysti jollakin hinnalla, ja yleensä se vaatii sen, että ihmiset on valmiita maksamaan tästä tuotteesta tai palvelusta, ja tässä tapauksessa se on Bitcoin-rahaprotokolla, tällä työn todistuksella, eli proof of workilla, joka siis kuluttaa tätä tietokoneen, teho, eli suomeksi sanottuna energiaa, eli kun se käyttää näitä louhintalaitteistoja tai tietokoneita ja kuluttaa tietysti verkosta sähköä, se maksaa. Okei. No, miksi tätä sitten tehdään? Sen takia, koska ihmiset käyttää tätä Bitcoinia. Ihan pelkästään sen takia, jos ihmiset ei käyttäisi, ja niin kuin voidaan esimerkiksi verrata näihin moniin lukuisiin shitcoin-projekteihin, jotka usein just markkinoi itsensä tällä, että energiatehokkaampi vaihtoehto. No tokihan se on, jos ei sillä ole yhtään käyttäjää. Se ei varmasti kuluta yhtään energiaa, niin kuin vaikka toi kivi tuossa maassa ei kuluta yhtään energiaa, jos ei sillä ole yhtään käyttäjää. Mutta heti, jos sitä kiveä rupeaa joku liikuttaa, haluaa liikutella sitä, niin silloin se vaatii energiaa myöskin. Eli pitää syödä suklaapatukkaa, että saa sen tätä kiven liikkumaan. Ja tässä on vähän sama juttu, että Bitcoin saadaan liikkumaan siinä vaiheessa, kun sillä on käyttöä. Eli mikä antaa Bitcoinille sen käyttötarkoituksen? No mietitäänpä. Tässä vaiheessa se on se nimenomaan se turvallisuus ja sensuurin vastaisuus, eli siihen ei pysty kukaan puuttumaan siihen siirtoon, ja tämän takaa nimenomaan työn todistus. Eli todistetaan sillä, että on poltettu näin paljon sähköä, että tämä on saatu turvalliseksi tämä ketju. Se on se todistus, sitä ei pysty väärentämään millään tavalla, koska jos sen haluaisi väärentää tai tehdä samanlaisen, niin hyökkääjän pitäisi, tai tämän väärentäjän pitäisi kuluttaa saman määrä energiaa vähintään, mitä sen transaktion louhimiseen siihen mennessä on kulutettu. Ja eikä siinä vielä kaikki, mitä pidempään tästä transaktiosta on aikaa, mitä enemmän siihen on tullut päälle uusia lohkoja, niin sitä vaikeampi sitä on tavallaan purkaa tai muuttaa, koska sun täytyy silloin kuluttaa energiaa yhtä paljon kuin näiden kaikkien lohkojen, mitä sen yhden lohko, mitä sä haluat muuttaa, sen jälkeen on tullut. Eli periaatteessa kirjoittaa koko setti uusiksi, se rupeaa olemaan jo tietoteknisestikin katsoen niin täysin mahdotonta, mutta tietysti teoreettisesti se on ihan mahdollista. Mutta onko se realistista, että näin tehdään? No siinä vaiheessa kannattaa miettiä, että mitä varten louhijat ylipäätänsä varmentaa sitä verkkoa, koska he saa sitä rahaa, he saa sitä lohkopalkkion tällä hetkellä, ja jossain vaiheessa, kun Bitcoin on kaikki louhittu ja lohkopalkkio ei makseta, niin heille maksetaan transaktiomaksu samalla tavalla kuin maksun välittäjälle maksetaan transaktiomaksu siitä, että hän välittää sen maksun. Ihan sama periaate. Ja tässä voidaan luottaa taas ihmisten bisnesälyyn, vapaaseen markkinaan ja ahneuteen, että he tulee niin pitkään tarjoa näitä palveluita, kun se on heille taloudellisesti kannattavaa. No, tässä vaiheessa voisi puhua siitä, että mitä sitten, jos joku hyökkäjä ottaisi verkosta vaikka yli puolet haltuun ja rupeaisi kirjoittelemaan uusiksi jotain omia tai tupla kuluttamaan omia bitcoineja. No näin voi toki tehdä, ainakin teoriassa, mutta mitä sitten se, mihin se ajaisi? Se ajaisi todennäköisesti käyttäjät siihen, että käyttäjät forkkaisi oman versio bitcoinista, josta tulisi sitten se verkostoefektin kautta se oikea bitcoin. Ja vähän samantyyppinen asia kävi 2017 oli tämä S2X ja Bcash forkki, missä sitten oltiin hyvinkin eri mieltä lohkokoon kasvattamisesta ja näin. Ja silloin louhijoilla oli enemmistö ääni siihen, että louhijat olisi mielellään päättänyt, että blokit olisi isoja, koska silloin he olisivat saaneet enemmän transaktiomaksuja, koska enemmän transaktioita on siinä blokissa. Ja silloin he saisivat sitä isomman tilipussin, niin he luonnollisesti sitä kannattivat. Mutta käyttäjät ei halunnut tätä, koska se olisi tehnyt protokollasta liian raskaa vahventaa, eli käytännössä se olisi keskittänyt verkkoa tosi paljon. Ja tällä nyt tietysti ei ole energiankulutuksen kanssa mitään tekemistä, ehkä mä leikkaan tämän koko setin pois tästä. Mutta okei, eli vielä energiankulutuksesta.
Eli minkä takia energian kulutus sitten olisi huono asia? No tässä tullaan sitten tähän koko ilmastogeettiin ja tähän koko ilmasto mun mielestä hössötykseen. Toki tässä kohtaa ei ole hirveän relevanttia, että uskooko siihen, että onko ilmastonmuutos todellista. Sekin on irrelevanttia. Tai sitten vielä se, että onko sillä mitään merkitystä. Ehkä ilmasto on aina muuttunut. Silläkään ei ole oikeastaan mitään merkitystä, koska se, mihin mä alussa viittasin, että miksi tämä on hyvä asia, on tietysti se, että mitä enemmän sähköä kulutetaan, niin sitä enemmän sitä sähköä kannattaa tuottaa edullisemmin ja puhtaammin, koska se on puhdasta tehokkuutta. Mietitäänpä vaikka aurinkoenergiaa. Eli nämä niin kuin höpö-höpö-puheet siitä, että sähkö muka jotenkin loppuisi maailmasta, että jos sitä käyttää liikaa, niin sitä ei riitä sitten kaikille. No auringosta tulee tätä varmaankin ihan ihmisroidun loppuun saakka ihan riittävästi energiaa kaikille, että se ei ole niin kuin ongelma. Et kysymys on enemmänkin siitä, että tarvitaanko sitä energiaa kuinka paljon ja kuinka paljon sillä on kysyntää. Ja mitä enemmän tämmöiselle tuotteelle, Bitcoinin kaltaiselle energiasyöpölle tuotteelle, mä voin kyllä sanoa, että ihan varmasti tulevaisuudessa tulee olemaan vielä energiasyöpömpiä sovellutuksia ja paljon. Onko ratkaisu se, että lakataan käyttämästä energiaa ja kehittämästä tuotteita, vai onko ratkaisu se, että kehitetään parempia tapoja tuottaa energiaa? Eli avataan energiamarkkinat, ruvetaan kehittämään uusiutuvaa energiaa. Esimerkiksi Bitcoinin työn todistuksesta, niin käsittääkseni noin 80% tuotetaan sitä energiasta tälläkin hetkellä jo uusiutuvilla. Pääasiassa vesivoimalla, koska vesivoimaloita on jonkun verran niin kuin tyhjä käytöllä aika paljonkin. Ja tästä voisi olla niin kuin sellainen energian varastointikeino oikeastaan jopa tulevaisuuteen. Varsinkin nyt, kun Bitcoinin hinta on suhteellisen matalalla, eli vielä pääsee, niin kuin esimerkiksi voisi miettiä tuollaista kotitalouksiin tai pienten teollisuuskiinteistöjen aurinkopaneeleita. Niin niillä voisi sitten sillä, koska tietysti varsinkin Suomessa niin kesällä on ylituotantoa taas aurinkoenergiasta. Mitä jos niillä pyöritettäisiin Bitcoin-louhintaa? Eli Bitcoinin silloin sidottaisiin sitä energiaa ja sitten voitaisiin talvella, kun on pimeätä, niin ostaa tota sillä Bitcoinilla sitä sähköä vaikka verkosta. Tai ihan keltä vaan vapaalta markkinoilta. Ja tällaisilla ajatuksilla tänään. Eli Bitcoinin energiankulutus on pelkästään hyvä asia. Siinä ei ole mun nähdäkseni mitään ongelmaa. Muuta kuin ehkä korkeintaan lyhyen juoksu ja tämmöisiä niin kuin populistisia keppihevosagenda ongelmia. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Jatketaan eteenpäin. Moro.